Moikka moi. Moi moi. Olis lohikäärmespelit tänään. Kukaan ei toivonut mitään, joten pelataan omia toiveita. No, joo. Ei, tää teema on uutuusten mukaan tässä niin kun täällä on katu lohikäärme tässäkin pelissä. Joo, mä olin kanssa, kun sä olet, että tätä pelataan, niin vähän, ja tää oli lohikäärmespeli mitenkään. Joo, rahaa on 120 ja 50 senttiä passeli. Jani ottaa ohjeet. Sä oot parempi pokeriksi kuin minä. Tässä piti saada siis kaksi paria tai KKAA pari. Tossa nyt ainakin on noin. Vaikka sillä. Ja sitten niillä kunkuilla sai... Otan sieltä mainokset pois. No niin, katos, sehän lukitsi valmiiksi. Etkö tuplaa? En tuplaa. Et tuplaa, eukan vuotia. Voittoa. Huom, tässä pelissä on syksy tullut jo. Aika ensi lumikin näyttää tulleen jo. Jos se lohikärmes lämmittää vähän sen. Kuuluko tää S ottaa tästä vai ei? Niin, no en mä tiedä. S on myös 6. Niin, aha. Nyt tuplaat. Jaha. No sanon, että pitää se on aina tästä. Se eka ja sitten toka ja sitten kolmas. Mä sanon, että se on toi toka vika. No joo. No se on sama, mutta en mä tiedä. Olis se jatkaan, se olisi omat takas ollut siinä. No niin, olisi pitänyt siis mennä omalla mutulla. No joo, kunkku kannattaa ottaa näistä. Siellä on 9. No joo. Kato. Joo, kato, täällä olisi punainen kuningaspari, niin sillä olisi saanut 5 vapaa peliä. Mhm. KA. Ota KA. Me ei selvästikään aivot toimi tänään. Se olisi ollut se aina se ensimmäinen, otetaan sitten toinen. Onko teillä joku tuplaussysteemi tällaisiin tuplauksiin? Kommentoi alas. Oho, kappas. Se ei antanut ton enempää. Ei tuplausta, jahas. Se ei katkaa sitten, en minä tiedä. Jaha, kohan ihme äänitehosteet. Oho! Nyt siinä on värimahdollisuus. Ole. Ei ollut musta kuitenkin, mutta ei. Miten mä ottaisin vaan kunkun sieltä? Ai jaa. No vapaa pelejä tässä koitetaan saada. Huhhuh, kun tuli tämmöset tiisaukset. Nyt se on täällä viimeisessä. No se on se ensimmäinen. Ei, ei ole sun kumpikaan. Ota sun sässäkin siitä. Kaksi paria tuli siltä. Oho. Ehkä se kannattaa kokeilla näitä. Ah. Tiedät tupla. No ei se mitään, tää on Janen peli nyt. Ei täällä voi kuin huudella väliin vaan, eiks niin? No jos pitää tuplata, niin sitten ainakaan saa noita. No siinä olisi väriä. Tule pataa. Kato! Aikamoiset tiisaukset tuli. Jaha. Pitääkö tääkin ottaa sitten vielä? Mä tiedän. Ah. Joo, 4-5. Niin, siinä on 3-4-5. Niin. Sitten on neloset.
Jaha. Kyllä nyt voisi antaa ne vapaapelit. Voisi antaa yhdet vapaapelit, kiitos. Lohikermes voisi tulla hönkäilemään. Miksi siitä sai vain? Ei kun joo. Joo, ei se ollut musta eikä punainen kuin kuningaspari. Joo. Ei kumpikaan. Niin joo, se tulee muuten alkujaossa. Mä oon ihan taas. Lukutaito on hyvä asia. Ne pitää olla alkujaossa, että saa ne vapaapelit. Niin siis tässä heti. Niin tässä ekassa jaossa. Mm. Ollaan pelattu väärällä strategialla puoli peliä tässä. Niin. No ei siinäkään nyt huono strategia ole. No niin. Oho. Nyt kosi. Oh, tupla. Meillä loppuu pian pelit. Niin, mutta välillä pitää tuplata. No joo, niin. Se on se ensimmäinen. Vika. No ei ollut mikään. Mun mielestä näin ei saisi olla. Niin ei saisi. Aina pitäisi joku mahdollisuus olla voittaa. Mm. Tein sitä suorastakaan, saako euro 50. Täältä tulee viimeinen jako, jos ei voita mitään. Tätä peliä siis. Niin. Nyt choose wisely. Joku vaan. AK. Mä otan kuulee edelleen meidän tuosta kuulettella vanhalla. Huonolla taktiikalla. Joo. Jos sitten lisää lohikärmeksiä. Joo. Sitten olisi Netentin vihreitä pelejä ja... Katsotaan, toimiiko. Joo, Veikkaus vähän valitteli, että näissä voi olla vähän niin kuin kummallisia sattumuksia, että vikaa selvitellään. Onko se vähän niin kuin Nordian pankkihommelit? Niin. Joo, tämmöisiä täällä nyt oli ja pelaa nyt. Nyt vähän hitalla käy. Joo, nyt lähti. Ja täällä on ylhäällä 0-10, eli tästä täytyy pelata nyt vähintäänkin 10 kiekkaa, että näkee juttuja. Pelataan 40 sentillä. Mm-hmm. Tää on vähän semmoinen syömäri tää peli. No niin, nyt tuli liekit. Ei sauttanut mitään. Tässä on vähän semmoinen samanlainen idea kuin siinä, se tuli se joku emäntä siinä yhdessä pelissä. Ja vähän semmoinen reversinator, semmoisia kehyksiä tulee tähän pelitauluun. Ja kun toi 10-10 on tuo ylhäällä, niin sitten niihin kehyksiin tulee vaildeja. Mm. Mitä se? Ei meillä ole mitään kehyksiä. Ei. Niin, tässä ei tapahtunut mitään. 10-10 tuli täyteen ja mitään ei tapahtunut. Ja niitä kehyksiä pitää siis saada, että jotain tapahtuu. Kyllä. Ei tää testi peleillä näin tyhmä ollut. Se oli ensimmäinen voitto. No nyt sinne tuli tommonen kehys. Toinen. Nyt meidän täytyy pelata ainakin tohon. 10 kiekkaan asti. Mistä se päättää, mihin semmoinen... Kun nyt se ei antanut semmoista... Kun mun mielestä se on tommonen liekki, niin se tulee ton liekin kohdalle. Jos mä oon ymmärtänyt oikein. Pitää niinku saada voitto ja sit sitä vielä saada, että se osuu se liekkikin siihen. Kyllä. No nyt tulee tämmönen. Niihin tuli nyt toi Wilde sitten. Ja nyt taas pelataan 10 kiekkaa. Justiinsa. Tämmönen tämä peli on. Mä en tiedä, meneekö tää ihan niin kuin, jos ajattelee niin kuin noita veikkauksen näitä
sääntöjä, niin. Vastuullisuuksia. Niin, meneekö tämä nyt ihan, että tästä niinku kannustetaan? Niin, onko tämä vähän juksunkin tämä peli? No, on tämmöisiä grindauksia nyt aika paljon tässä ollut viime aikoina näissä peleissä. Tässä se on vielä niinku jotenkin erityisen... Niin. Nyt sinne tuli kehykset sitten. Vielä on chanssia saada lisää niitä. Ei tullut. No nyt tuli aika hyvin tuohon kehys. Tonnekin vielä. Tästä voi tulla jotain. Tai sitten ei tule mitään. Niin. Ha. Nyt tuli vaidiksi. No niin, onhan siellä jotain. Kymppi. Iso voitto. Kilikali. Tämä oli vähän tämmöinen hämmentävä. Sitten vaan katosi ja... Kai tätä voi vähän vielä jatkaa. Voi. Siinä olisi ollut taktiset, jos noi liekit olisi osunut. Ei, yksi jii sinne. Niin. Tämä on nyt huono kiekka. On. Ai. Vaatasi ennen. Se voisi antaa joku lohdutuksen tällä viikalla pyöräytyksellä. Mä pelaan nyt muutaman vielä ja katsotaan mihin. En mä pelaa tuonne 10 kiekkaan asti, ellei tässä nyt se sallo riitä, niin sit se ei riitä. Paitsi jos tulee kehys, niin sit on pakko. Niin, no sit vähän on niinku käytännössä pakko, joo. Hyvä, me ajatellaan samalla tavalla. No niin, kyllä tästä jotain voi tulla. Mutta onko huomannut, että tässä joka kerta kun tässä tulee näitä, niin ne on aina noita huonoja symboleita, mitä siinä niin. Tulee siellä kymppikierroksella. Että loistaa poissaolollaan noin. Joo, ehkä siinä on jotain perää. No, katsotaas nyt sitten. No joo. Jee. Okei, ehkä tää on nyt, että voidaan yksi tästä vielä pistää. Joo, ja nyt kun olisi tullut kehys, niin sitten olisi ollut taas pakko pelaa. Ei, vaihdetaan peliä. Sitten tulee tämmöiset vähän isommat videot tähän alkuun. Resoluutio on ihan 5/5. Nyt on jo muistuttaa vähän YouTubea tonnarilla tämä laatu. No, palvelinkaista on kallista. Tai sitten se johtuu nyt niistä onkelmista. Ootko huomannut? Onko tässä vähän jotain tuttua? Mikäs meillä on panos? Siellä on Eukan pati, niin ehkä ei ollut. Mennäänkö me tässäkin? Vaikka siinä samalla. Joo. Vähän aikaa meni, että tajusin. Noniin, sehän lähti ihan hyvin tästä. Mä. Kiitos. Nam nam. Oho. Semmonen. 6.60, hyvä. Onko tämä iltapäivän back to back? Älä sano mitään. Ei saa lietsoa. Joku lohikärmeksen muna tässäkin pelissä oli, että en tiedä, sitten se pitää kai saada. Näin se kato, menee se. Joo, aika äkkiä se menee sitten. Tästä jotenkin tulee jo harvemmin näitä keräämis... Oi. Oho, tapahtumia kuin Pirotsissa minun mielestä.
Niin mitäs tää nuoli teki? Onko se nyt se, mikä kasvattaa niitä? Ei se kasvattanut äsken mun mielestä mitään. Tuliko noin vihreihin? Tuli se kehys? Tulikos? Joo, tuli. Joo, on se joka kasvattaa. Katos. No niin, vaihtakaa, vaihtakaa. Turnajaiset. Orus. Kaljaa, kaljaa. Ja 50 senttiä tämmöisistä ketjuista. Se otti munan. Meinaako se hyvää? En mä tiedä, mutta... Jes! Me päästään bonukseen! Me päästään bonukseen. Ja meillä on 40 sentin bonus. No se on, mikä on. Panos. Se on valinta, jonka kanssa meidän täytyy elää. Meneekö tähän vielä joku flydis, kun ne meni yhteen? Hyvä, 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 hyvä. Mut huom, euro 30. Joo, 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 mutta silti. Noni, sieltä se tuli. Se isoni. Joo. Mitä hyötyä? No nyt tuli tämä bonus. Aloitetaan. Annas nyt jotain kivaa meille. Noni. Oi, oi, kulta ja kimalletta, mutta ei saada niitä. Mitäs tää vuohi teki? Mä en tiedä. Syöks se lohikärme sen? Tyhjä. Tyhjä. No tässähän sitten menee. Tässähän hän sitten menee. No nyt vähän jotain. Joka. No niin. Sieltä tuli nyt vähän sen 670 on voittoa. Bonusta lisää. Oh. Nyt noi bonukset pysyy tuolla. Ne ei hävinnyt sieltä, no, mutta se ei bonus. Ottanut kaikkea. Kato. No, vähän jotain. Sitten ei ole mitään hehkutusta asiasta. Ollaan me nyt 5 euroa voitolla. Pelataan nyt siihen, mihin mistä lähettiin. Katsotaan, miten käy. Ooo. Tässä on 10x. Nee, enkä hakee ne bonukset. Ottakaa omppoja. Ei mitään. Niin, nyt se on sitten tyhjää täynnä. Yksi, kato. Mitä tää nuorulle lähde? Aha. Hyvä. Se vaihtuu, ne tuli sitä, vaikka se vaan, ei kun se oli toi sateenkaarinuoli, mistä se tuli se, että ne muuttu kaikki symbolit paremmiksi. Näköjään joo. Voi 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 voi, väärässä kulmassa oltiin. Aha, sitä muuttuu noin lähimmät. Joo. Se on se, mikä niissä jossain muissa peleissä on se juopottelusymboli. Jaha.
alkaa tuopin pohja näkymään pikkuhiljaa tässä näin. Se olisi nyt sitten varmaan viimeinen. No, katsotaan miten sitä lähtee. Siihen se juuttu se. Vielä voi painaa yhden. Niin tarpeeksi. Hei. Ja viimeiseksi se jäi. Joo, ihan hauskahan tämäkin oli. Joo, vähän erilainen. Joo. Ei muuta kuin näihin syksyisiin tunnelmiin täältä tähän. Lohikäärmen polttaviin. Joo. Fiiliksiin. Joo, ei siinä mitään. Pahat palo. Ensi perjantaina pelataan taas jotain. Saa ehkä vähän toivoakin pelejä. Kukaan ei ole nyt oikein toivonut mitään. Ja sitten keskiviikkona raaputellaan. Juu, ja siihen väliin sitten jotain muuta. Jees. Nyt oikein mukavat viikonloput. Moi moi. Moi moi.